Enontekiö on Kirkonkylä Hetta, 1929. Tässä syksyinen näkymä Angelinmäeltä länsilounasta kohti. Vasemmalla osin kaksikerroksinen kansakoulu apurakennuksineen. Ensin navetta ja latorakennus, sitten pirtti ja sauna saman katon alla. Takana iso ja puolikomea koulutalo ja tien puolella liiteri ja aittarakennus sekä hyysikät. Koulun takaa kuikistaa järven rantatörmällä seisova valkea pappila ja punamullalla rotjattu pappilan pirtti. Sitten lähekkäin olevat Anttilan ja Karjalaisen talot. Edessä aukeava kärrytie ei nykykäsitysten mukaan ole tie, vaan raivattu tila tietä varten. Tien vasemmalla puolen näkyy autiotalo ja tieaukion päässä seisoo Emil Kumpulaisen talon. Aivan tien sivussa oikealla puolen on kunnan makasiini ja siitä oikealle kirkko matalan männikön yli. Merkkinä uuden ajan rynnistyksestä näkyy tien sivussa puhelinpylväitä, joissa 3 yksijohtolinjaa todistaa, ettei aivan sivistyksen ja suuren maailman ulkopuolelle olla jäämässä. Sehän oli tuo Fredrikin majatalo, niin sehän oli saksalaisten upseereiden lomapaikka sen evakkoa eteellisen talven. Ja niillähän oli siellä aina pari kokkia paikan päällä ja niitä saattoi niitä herroja tulla, niillä oli 2 isoa huonetta vuokrattuna, niin niitä saattoi 6-7 upseeria tulla kerralla niin kuin lomailemaan, kun ei kerenne Saksaan mennä, oli niin lyhyet lomat. Ja Pallashotellihan oli toinen, Pallaksellahan kanssa niitä majoitettiin. Me tulimme niityltä ja niitä oli kauheasti niin semmoisia pieniä hevosia. Ne oli tuossa koulun lähettyä siinä törmällä ja me ihmettelimme, että mikä homma se on. No kyllähän me sentisimme, että jotakin siellä on tapahtunut, mutta me tulimme niityltä isä ja sitten minulla oli, sitten oliko se Lauri ja minä muistan niitä meidän poikiakin, montako niitä oli matkassa, 2-3 vissiin. Siosjovesta tulimme ja sitten saksalaiset oli oikein, ei ne ole pahoja, ne oli ystävällisiä sanomaan päivä. Ne oli muulia vai mitä ne oli ne elukat. Niitä oli täynnä tuo luova tieva ja se törmä tuossa koulun kohdalla. No siinä ei siinä muuta kuin me tulimme kotiin ja me ihmettelimme vain, että oli hevosia tullut hettaan, paljon pikkuhevosia. Ja ne kävi hakemassa meiltä maitoa, osaa niistä oli joku, joka osti maitoa ja meillä oli lehmät. Niitä oli Riekkisessä saksalaisia ja sitten tässä pappilan tykönä oli kauhean iso teltta niillä saksalaisilla. Siinä pappilan, mihin on nyt rakennettu tämä uusi vanhainkoti siihen, niin siinä oli iso teltta. Mutta minä en saksalaisia niin tuntenut, mutta Riekkisen Elli kävi saksalaisten kanssa. Mulla oli 3 lehmää ja 1 vasikka. Niin minä sitten Elli soitti mulle, että saksalaiset ostasivat tuoretta lihaa, jos se myisit sen vasikan. Niin se Elli sitten tuli sen saksalaisen kanssa hakemaan sen. Se oli Vieno teurastanut, Vieno Elli silloin vielä, niin Vieno teurastani mulle se vasika ja minä myin sitten ja ne vei sitten, mutta ei, ne oli viksuja ihmisiä, ei ne tehneet kellekään pahaa täällä. Joo, ne tuli 44 ja ne alkoi sitten sitä puhelinlinjaa rakentamaan Sitsajärviin, Norjan puolelle. Joo. Joo. Ja ne asui vielä, kun meillä oli talviasunto. Se oli aina tyhjillään. Niin ne kunnanmiehet otti sitten, teki morron siihen ja aukasi ne ovet ja pani siihen ne saksalaiset sillä aikaa, kun me olimme tuolla Pöyrisjärvessä. Joo, mutta kun oli lähteneet, laittaneet sen puhelinlinjaan, niin se oli niin kuin jälkeen joulun tammikuussa. Ne lähti pois sitten siitä. Ja sitten ne ei tulleet ennen kuin kesällä vasta tuli Näkkälään sitten.
Joo. Ja Hetassa niitä ei ollutkaan. Olihan niitä Hetassa, mutta minä en tiedä, missä ne asui sitten. Että me jäimme itse niin kuin asumaan siihen osaa perheestä, ettei ne tule toista kertaa. Joo. Joo. Ja navetanhan ne otti sitten niille muuleille. Mutta minä en ollut silloin kesällä täällä, minä olin Pöyrisjärvessä isompien matkassa. Minä olin pikkuinen silloin. Inka oli täällä äitin kanssa ja niillä oli lehmä vielä. Joo. Sittenhän ne oli, he asui koko kesän siinä. Silloin, siihen saakka, kun ne evakkoon lähti ihmiset. Joo, niin siinä navetassa. Joo, taloa me emme antaneet sitten. Joo. Viides päivä oli. Posti Hermanni tuli Pöyrisjärveen ja kertoi, että nyt on rauha tullut. Se vielä niin korkealla äänellä huusi, se oli siellä Iskunaksen talossa. Että juokse nyt sanomaan kotia, että nyt on rauha tullut venäläisten kanssa. Suomi teki aselevon Neuvostoliiton kanssa 4.9.1944. Aselepoehtojen mukaan maassamme olleiden saksalaisten joukkojen oli poistuttava Suomesta 15. syyskuuta mennessä. Niin sota siirtyy Lappiin ja entistä aseveljää, 35 hevosta ja 587 lehmää. Jo 9. syyskuuta 1944 kiersi Tukholmassa huhu, että saksalaiset olisivat antaneet määräyksen evakuoida Enontekiön ja Muonion väestön. Mitään tällaista määräystä ei kuitenkaan oltu annettu. Evakuointi sujuikin verraten kitkattomasti, koska saksalaisetkin tunsivat myötätuntoa heihin ystävällisesti suhtautunutta väestöä kohtaan. Minä olin jo miniänä ollut toista vuotta tuolla Fredrikinmäellä, niin minä olin siellä mäellä. Ja aamulla tultiin kuuden aikana sanomaan, että nyt on niin kuin lähtö puolelta päivin. Ja sitten puolen päivän aikana käytiin tuolla Hetan kirkossa vielä silloin 11 jälkeen ja sitten lähtö oli heti sen jälkeen. Että Jukka kerkesi, niin ne kävi kirkossa. Kuorma-auton lavalla sieltä mäeltä väkilastattiin ja sitten Kuttasesta viettiin Roomulla yli. Semmoisella, millä ennen lehmiä kuljetettiin, siitä viettiin Ruotin puolella. Kuorma-autolla lähimme ja menimme Kuttasse ja siellä olimme sitten poikki pääsimme menemään. No evakkoon lähtö oli kyllä ikävää. Aattele, me ostimme sitten sinne pöydän. Ja yhteen huoneeseen sen pesukomuutin, se oli oikein hyvä pesukomuutti, semmoinen, jossa sai maljat ja kannun pitää ja sitten kahden puolen oli puut, että pyyheliinat sai panna niihin päihin. Ja kaikki jäivät tänne sitten ja en tiedä, sonkamotka, me toimme Rovaniemeltä yhden oikein tosi hyvän keinutuolin. Me menimme Irjan kanssa sitten pyörällä ajoimaan sonkamotkaa. Ja sieltä menimme kävelemällä Saivoon, kun haettiin siihen aikaan kahvia, jopattiin Ruotsista. No, me tulimme takaisin, niin Irja sanoi, että käymme tuossa kahvilla nyt. Niin Irja sanoi, että onpa, niin Irja istui siihen keinutuoliin. Irja sanoi, että onpa tutun näköinen keinutuoli. Mies sanoi, että katsopa sinne alle, että onko ruskealla maalilla maalattu salmella Matti ja Fanni. Puukolla oli koettu rapata, mutta siihen oli jäänyt niitä kirjaimia sitten. Niin minä sanoin emänälle, että en minä ole käskenyt tätä tuolia tänne tuua, että minä taidan viedä mennessäni tämän tuolin, että tämä on meidän tuoli. Sano sitä, se tuli luvan sieppä siellä, olisi lyönyt sillä, että sitä et vie täältä. Että minä sanoin, että no en minä ole ainakaan tuonut sitä tuolia. Minä sitten ilmoitin Rovansulolle, että siellä on meidän tuoli, että siellä voit tuua. Että
ne on joko saksalaiset on kuljettanut, niin kuin sanovat, vai onko joku enontekyöläiset kuljettaneet. Mies sanoi näin, kun niitähän paljon jäi tänne enontekyöläisiä, kun me lähdimme. Sulla sanoi, kyllä hän tuopi, eikä se ole, ei se ole ikänä tuonut sitä siellä se hauvassa makkaa sulokin rauhassa. Tultiin sinne ilmoittamaan, että pitää lähteä evakkoon nyt. Saksalaiset aseet ajetaan pois aseellisesti. Joo. Ja pitää lähteä, ettei joku sinne sovan jalkkoen. Joo. Ja niin, me pakkasimme kaikki tavara, mitä meillä oli. Ja osa perheestä jäi sitten porojen kanssa tuonne mottiin. Ne oli muistaakseni vanhemmat siskot Elli ja Inka ja veli sitten, joka oli jäänyt kotia. Kun sillä oli niin isot vaivaisen luut, niin se ei kelvannut sitten armeijaan. Se ei saattanut niitä kenkiä pitää. Se sillä perusteella sai jäädä kotia sitten. Kovassahan ne asui.